Se on Vespa tässä morjes kädäs vähän läpi median, uh, median propagandaa nimittäin. Tota, tämä on aika hyvä esimerkki tämä USA vaaleista raportoiminen, eli Trumpi vs. Kamala Harris. Että miten yksipuolisesti ja vääristellen valtamedia uutisoi tästä asiasta, on sitten mitä mieltä tahansa, kummasta tahansa ehdokkaasta, niin ehkä tämä vähän avaa silmiä siitä, että valtamedia valehtelee. Tai toinen vaihtoehto on se, että ne kopioi suoraan USA vanhan median valheita. Sanoin muuten valtamedia tossa äsken, ei on mikä valtamedia tosiaan, Val, vanhan, vanhan, media, fossiilimedia. Niin he joko kopioi suoraan sitten USA fossiilimedia uutisia, kopioi rankalla kädellä tekemättä itse tutkimustyötä, ja sitten se vähän vaikuttaa, että joko niin, niin tehdään, tai sitten, no joka tapauksessa pointti on taas se, että Trumpista pitää persistä vetää joka päivä se uh, trump uutinen. Eli se pitää vaikka jostain persistä vetää. Niin kuin joku toimittaja aikaisemmin sanoikin, se, sen tota oli, oli, tullut ulos asiasta, että se on, pitää vaikka, se on, vaikka pakko, se, on niin kuin, se on, pakko keksiä. Tämä on se juttu. Eli niille maksaa sitä, että ne keksii jonkun, ne ottaa, katsoo Trumpin puheen, ne ottaa sitten joku yhden lauseen, kirjoittaa sen kontekstista tälleen. Siitähän oli se projekt veritas, vuoto silloin tosiaan aikoina, kun Trumpi jo viime kaudella haki silloin, niin oli se vuoto, oliko se ABC vai CNN vai ketä toimittaja sitten oli ruokapöytäkeskustelussa vuotanut tämän asian ja se oli sitten salakuvattu. Mut mennään katsomaan näitä esimerkkejä. Uh, mä en ole avannut näitä artikkeleja, enkä aiokaan avata, koska mä en, mä en lue valtamediaa. Mulle riittää se, että se tulee Twitterissä vastaan se otsikko, ja sitten jo näkee, mikä se keissi on. Ja sitten voidaan katsoa näitä ihmisten kommentteja, miten on kommentoinut näitä uutisia. Mutta älkää lukeko valtamediaa, itse en, ole, en seuraa näitä, mutta nyt kun on tullut vastaan taas, niin täytyy käsitellä. Mä avasin vähän välilehtiä, näitä valmiiksi, koska Twitterissähän näitä tulee mulla aika paljon. Facebookissa, no sielläkin tulee jonkin verran, mutta näissä näkee, ja sitten on, jonkun verran on, on, Trumpin puheita seurannut ja kamala juttuja, jonkin verran en hirveästi. Ja sitten tiettyjä lähteitä seuraa, jotka niistä, niitä seuraa enemmän ja sitten ne osaa tiedottaa enemmän ja muuta, mutta eli on aika tietoinen, en ole pelkästään valtamedian otsikoiden ja muiden köken varassa, niiden vääristelyn varassa. Aloitetaan tästä. MTV Uutiset kertoo, että Trump piti puheen ensimmäistä kertaa salamurhayrityksen jälkeen, uhkasi kolmella maailmansodalla. Tämä on otettu irti kontekstista, tämä on suora valhe. Hän ei uhkaanut kolmannella maailmansodalla, vaan itse asiassa hän, hän sanoi, että hän pelastaa sen. Eli hän sanoi, että jos, jos Kamalasta tulee pressa, niin on suuri mahdollisuus kolmanteen maailmansotaan. Ja jos hänestä tulee pressa, niin ei ole. Eli hän ei uhkanut sillä, vaan hän selvästi kertoo, mikä tilanne on hänen näkökulmastaan. Tässä on myös Sami Antiniemi hyvin kommenttunut. Uhkasi kolmen maailmansodan sanoa syttyvän, jos Harris voittaa, mikä on hyvin perusteltu ajatus. helvettiä, että on oikein otsiko, että tiedätte hyvin, että valtaosa ei ollut juttu oman otsikon, kyllä. Saara Uutasari, teidän uutisoinnin taso on kamala disinformaatiota puhdasta propagandaa. Trump ei uhannut kolmannella maailmansodalla, vaan nimenomaan lupasi estää se. Eli tämä on just tämmöistä agenda-uutisointia, tuota, uh, otetaan, se, sieltä joku yksi lause, ei se täysin kontekstista hän ei missään vaiheessa uhannut. Hän ei sano, että nyt minä uhkaan että kolmannen maailmansodan, eikä nyt tulee maailmansota. Vaan hän sanoi, että nyt on tämmöinen tilanne, että jos Kamala tulee, niin se on hyvin mahdollista. Trump on ollut itse esittänyt omalla esimerkillä, että hän on, hän on yksi tota, vähiten, vähiten, sotainen pressa ollut. Että hänen aikanaan ei ollut sota. Laitanpa ittenikin tuonne kulmaan. Okei, okay, joo, eli tuommoinen sitten... Tämä kertoo hyvin, näytän tässä, tässä on muutama kamalastakin kertova uutinen, mutta huomaatte, että se uutisointi sillä tavalla, että Trump paha, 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 kamala, todella, todella mahtavaa hyvä, todella mahtavaa hyvä. Ja sitten tuohon loppuun mä näytän, että mitä Trumpin aikana ja kamalan aikana sitten on mennyt asiat oikeasti, ja sitten mä myös näytän muita tärkeitä juttuja, niin katsii katsoo loppuun asti, mutta käydään näitä uutisjuttuja halkuun. Eli iltasanomat on tässä, onko tämä nyt tänään tämä, joo tänään, tänään tullut. Eli nyt on, on pakko Pakko keksissä se päivittäinen viha, Trump-viha-uutinen, eli tämä on tämmöistä Trump-fobia, Trump-vihaa, tämä koko ajan tämä media juttu, niin oli pakko sitten kaivaa, kuningon, niin kuin Elisabethkin piti kaivaa, kaivaa haudasta, että kuningatar Elisabeth kuningatar Elisabet suoran kommentin Donald Trumpista tämän viran jälkeen, erityisesti yksi tapa, yksi tapa kismitti. Aihe oli pakko taas kommentoida, että sitä, sieltä kaiveltiin Elisabetin haudastakin päivän Trump-viha-uutiseen. Ja tota, joo, ja sitten, no mä myöhemmin tuon tarkemmin tuosta, että mitä on tutkittu, että mitä, millainen mediauutisointi on, että kuinka paljon positiivista ja negatiivista niinku, noista ehdokkaista. <hys> sitten on jonkun kommentti, että Trumpi siinä juttelee elomuskin kaksi, ja kaksi tuntia, niin sitten hän mietti myös sitä, että se voisi tota, nimittää se ministeriksi johonkin tiettyyn virkaan. Eli Noel on on yksi maailman älykkömpiä miehiä ja maailman rikkaampia miehiä myös sen takia, että tota, näin, niin tota, täällä sitten kerääkö presidenttiehdokas Donald Trump ympärilleen parhaita kykyä vai friikki sirkusta. Ää, Elon Musk on nyt kovin haukuttu siitä, koska hän on sananvapauden kannattaja ja hänellä on tämmöinen alusta kuin tämä X nyt tämä entinen Twitter, jossa saa sanoa asiat ilman, että niitä sensuroidaan tai ilman, että niin Facebookissa algoritmit koko ajan niin nostaa tiettyjä asioita ja painaa toisia pinnalle, niin na, Facebook on illuusio äh, vale paikka. Äh, Instagram on vale illuusio paikka. YouTube on osittain vale illuusio paikka. Mutta YouTubesta onneksi pystyy kuitenkin hakemaan löytää aika hyviä juttuja. Mutta siellä niinku, se ei suosittele kauheasti semmoisia tärkeitä juttuja, kun se vetää niin algoritmit. Sielläkin vaikuttaa algoritmit. Mutta X, Twitter ei ole sellainen. Eli siellä näkyy se todellisuus sellaisena kuin se on, ja ihmiset saa puhua asioista siellä suoraan tietty, siellä on sitten tietyt rajat myös, että jos siellä ei mitään lapua saa olla, eikä saa, jos menee kunnianloukkaukseen ja muuta, niin sitten tietysti poistetaan. Eli tietyt rajat aina, no, mutta näin. Niin ne ei tykkää Trumpista, ei tuosta elomuskista, media ei myöskään tykkää sen takia, että hän on sananvapauden kannattaja ja hän ei ole siinä samassa isossa korporaatiossa, mihin kuuluu some ja media ja nämä tietyt jaostot, jotka sitten koittaa saada valtaa sillä, että ne käyttää mediaa olkiukkona, lyömäkapulana, näinhän se on aina ollut. Ja varsinkin nyt, nyt se on niinku vielä enemmän se korruptio näkyy tässä. Ja niinku nämä, uutiset kertoo siitä helposti jo. Sitten oli Obama heitti vähän läppää, se oli tuolla jossain puoluekokouksessa, oliko se siellä kamalan tilasusta? jossain puhumassa, niin tota, kuittaili Trumpin mitoista. Ja tota, että Trump kompensoi omaa pientään, Il ilmeisesti Obama on nähnyt sitten Trumpin sukukalut jossain ottanut ehkä valokuvankin, en tiedä, niin tota, Trump kompensoi pientään sillä hänen yleisön koollaan. No, valitettavasti Trump vetää stadionit täyteen. En mä tiedä, onko se kompensointia, mutta opava mielestä joo. Ja sitten tämmöinenkin juttu piti otsikoida, mikä oli mun mielestä aika alarvan, alarvan, No, se oli läppä. Kyllä mä ottaa humorella. Näytetään tästä sitten aina tai jonkun tekemän muokkaus tästä. Tämä ei ole siis, se, se alkuperäinen pätkä, mutta tämä on just se, mitä mä, mitä mietin tätä ihan samaa läppää, kun tuo juttu tuli ilmi, mä katsoin sen pätkän tai Obama jutun, niin aivan samaa juttua, mikä tässä muokkauksessa on tehty, niin tuli mieleen, että no, tämä kertoo aika hyvin Trumpin peniksen koosta. My husband, Big Mike. Okei. Okay. Mulla olisi varmaan kannattu olla kuulokkeet tässä päässä, mutta mulla ei nyt... Toivottavasti toi ääni ei kiertänyt, koska se tuli samaan aikaan kaiuttimista. Tota, no, siinä hän kuitenkin sanoi sen, että, tota, että, Donald Trumpilla on pieni penis ja hänen miehellään Big Mikeilla on, on tota, isompi. Sitten sanoi, oh, oho, oho, oh, siis, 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 joo. Hauska, hauska läppä, hauska läppä. Ja no ihan just noita, mitä sitten jostain syystä USA-liberaalit ainakaan ja media ei tunnu noita läppiä ymmärtävän, kuten tässäkin tulee muutamassa jutussa, niin Toike sitten, että oh, nyt jaettiin tosi videoa, porukka, porukka jakas muokattua videoa nyt pahasti, pahasti, pahasti. No kaikki ymmärtää, että se on muokattu, se on niinku huumori, se on läppä. Sitten on täynnä Bill Clinton nuori nalja, Trumpille, olen silti nuorempi. En tiedä, tässäkin näkyy taas negatiivinen juttu Trumpista, negatiivinen juttu Trumpista, negatiivinen juttu Trumpista, että koko ajan tämä homma. Ja sitten kun mennään kamalaan, niin tietysti ne on positiivisia juttuja aina. Ähm. Tässä on hyvin kerrottu siis tämä vanha kunnon Clinton, joka oli Maxwellin ja Epsteinin tota, sitten siellä lolita Islandilla ja, ja tota, siellä oli sitten alaikäiset muun muassa hieromassa niskoja ja mitä muuta siellä sitten on tehty. Clintonit on käynyt useita kertoja siellä saarella, ja tota aika hiljaiseksi on mennyt, kun niiltä on kysytty siitä Epsteinin jutusta. Eli sellainen Clinton, en luottaisi muutenkaan Clintoneihin, ne on niin kuin maailman isoimmat julkiset rikolliset, mitä voi olla, mitkä ei vieläkään ole päässyt, päässyt linnaan linnaa teostaan, kun aina todistajat hävinnyt ja ihmisiä on kuollut. Niin Tuosta voisi tehdä oma jutun, jos lähtisi noita tutkia. Siitä on paljon informaatio. Um, sitten on tässä, että Trump on nyt paha, kun hän on kaivannut esiin Kamala Harrisin kuuluisan eksän. Huh, huh, Siis Trump kehtaa puhua jostain kamalan eksästä. Mä tässä kommentoinkin sitä, että mm, muistelin se, että meidänkin media kaivoi vaikka mitä Trumpin suvusta ja eksistä tässä mennä vuosina. Koko ajan vaikka mitä Trumpin eksää ja me, tota, sukua kaiveltu. Ai niin, mutta itku potkuu raivari median toiminta aina journalistisia arvoja noudattavaa. Että media tekee aivan samaa, mistä niin sitten sanotaan että nyt Trump on paha, kun onpas Trump nyt narsisti ja paha, kun se tekee ja sanoo näin. Ja kun joku kahden tunnin puhe siellä on yksi lause ja sitten se on mennyt kamalla näin, niin, niin tota, sitten, se on nyt paha juttu. Mutta ne tekee itse sama juttu koko ajan. Ja sitten tässä olikin Suomen propaganda-kanava uh, iikessä oli maininnut, että jänne juttu, että laatulehti ei kertonut sanallakaan tästä Exe-kohusta. Eli mikä se Exe-juttu sitten oli. Niin tosiaan Kamal Harris 29V hyppäsi 60V Ukon kanssa sänkyyn, ja sen, sen Ukon vaimo, Planse, Brown huolehti kolmesta lapsestaan. Eli se meni pettämään sen miehen kanssa, ja se oli 60 ukko, ja sillä oli kolme lasta. Tästä ei tietenkään mainittu. Ja sitten täällä joku, joku tota... niin vai, vai, toimittajan mielestä uranaisille on tuttua ottaa posken esimiehiltä? Sinä sanoit sen, en minä. Eli toi uuti on tehty, joo, se on ihan ok, se on ihan ok, ei, ei tarvitse mitään eksiä kaivella, voidaan antaa anteeksi nämä asiat. No, Trump on aikamoisessa myylityksessä ollut. Huomataan, että media, niin kuin, media, media, olisi voinut tästä tehdä jutun, tiedätkö? että silleen, nyt, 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 kamala on nyt pahis ja kamala, nyt, kamala on tämmöinen ja kamala on nyt tämmöinen, tämmöinen, tämmöinen. Sitähän ne on tehnyt koko ajan Trumpista. Ei, mutta sitten kun, Trump kertoo tämmöisen jutun, niin se tehdään, käännetään just ympäri ja silkihansikkaa ja nyt otetaan silkihansikkaa käteen, Trump on paha, kun sanoo, että ei kaivella mitään eksijää. sille. Eli media tekee toista ja sitten kieltää tekemästä toista. Sitten tässä oli äh, kerrankin joku niinku, tota, faktuaalinen asia ja ehkä vähän positiivinenkin juttu, Trump kehui kilpakumppaniaan, okei, okay, on otsikko, mä en avaa tuota juttua, mutta tuossa on nyt ainakin hyvä, mutta tässä on, tämä on positiivinen juttu, mutta sekin on heti, että se kohdistuu sitten kamalaan, eli kun kamalahan on tämä kilpakumppani, hän on jollain lausessa kehunut sitä, niin se tietysti kaivetaan heti esiin, eli... Elikkä tämä on niin tuota, antaa Trumpista tavallaan hyvän kuvan tässä, eli sillä tavalla positiivinen juttu Trumpista, mutta myös se on sitten positiivinen kamala, eli tämmöisiä ne kaivaa, eli täällä, täällä vaikuttaminen toimii. No. Tuossa on sitten jotain kommenttia, mä en nyt käy sitä sen no. sitten täällä oli tota, Trump kommentoi jatkuvasti Kamala Harrisin ulkonäköä, asiantuntijakin hämmentyi. No ei ole mitään uutta, että joku niin sanottu iltalehden tai jonkun kaivelema asiantuntija hämmentyy. Eli on varmaan kerran avannut telkkarin tai jotain, semmoista puhutaan, mutta hän kom kommentoi toistuvasti Kamal Harisin ulkonäköä. Niin, sama lehti, iltalehti kommentoi tämmösti, että tämä on nyt paha paha juttu. Sama lehti, joka on tehnyt muun muassa tämmöisen jutun, että tässä on jälkirjan sika ja tuossa on sika. Eiköhän tämä on niinku Trumpin ulkonäköä koko ajan kommentoitu sen tupeta ja äh, hiukseja. Oran ja mitä kaikkea, niin on, on koko ajan kommentoinut tämä, tämä lehti. Ja tästä Trampi niin puhui, että kamala oli siinä tilaisuudessa, näissä, oliko se viimeinen edes tilaisuudessa, niin, niin tota selvästi humalaisen oloinen ja se soperteli sen sanojaan. Jokainen voi itse katsoa ne puheet, sitä mitä tahansa mieltä. Ehkä, lä, ehkä sillä on joku lääkitystä jotain, mutta joku tapauksessa niin se sopertei selvästi sanoja ja onhan se nyt vähän tota, rapsahtunut tuossa tota, siinä tilaisuudessa. Kyllä se näkyy, että se oli vähän muutama kaljan ottaneena. Jokainen voi olla sitten oma mieltä, että saako, saako tilaisuuksissa olla, pitää, pitääkö olla täysin selvinpäin. Trump on itse absoluutisti se ei juo ollenkaan, en tiedä onko koskaan elämässä edes juonut. Äh, että siinä pientä näkökulmaa. Kyllä mun mielestä, niin oli, jos tuolla to tasolla painitaan, niin kyllä se kannata selvinpäin olla. Huono tota, huonon kuvahan sitä itsestä antaa, jos, ei, jos siellä on tota Tuossa on tosiaan toi, mikä oli aikoinaan toi. Juuri tämmöinen, että Donald Trump jakoi tekoälyllä tehtyjä kuvia, jossa väitetään Taylor Swiftin kannattavan häntä vaaleissa. No tämä on just nä näitä, kun ne oli selvästi alle tehty ja ne oli hauskoja ja ne oli huumorijuttuja. Ei se ollut se, että Taylor Swift oikeasti kannattaisi Trumpia, vaan se, että se oli hauska läppä siinä. Eli tässä on taas siltä lähtee tarkoituksella taas ymmärrä huumoria ja sarkasmia. Ja sitten pitää kaivaa taas päivittäinen Trumpin vihautinen. Noit tulee niinku, vähintään yksi päivässä on negatiivinen ja yhtään positiivista ei tule. Niin Ja sitten täällä on taas Kamalasta uutisoida näin, että okei, Kamala Harris yllätti demokraattien puoluekokouksessa. kokouksessa. Se on aivan mahtava nainen, se on aivan, aivan hieno. Ja tota, nyt siellä sitten, tota, no, mä olen kommentoinut yhdestä tapahtumasta, kun täällä oli vähän Porukkaa. Mä en tiedä, oliko tämä sitten mikä ralli, mikä tässä väitetään, voi olla, että oli vain tiedotustilaisuus, mutta aika vähän tässä oli. Uh, mutta siellä tosiaan aikaisempi tapahtuma, missä Kamala Harris oli vetänyt aika hyvin porukkaa, täytyy sanoa, että paljon paljon enemmän kuin Paiden koskaan. Niin Harriksen tapahtumassa oli, oli semmoinen, ei ollut stadioni, mutta iso semmoinen, tota, mikäköhän tila se nyt oli, joku tämmöinen ehkä stadionista puolet, niin sen kokonaan iso, iso, tila joka tapauksessa oli aika lailla täynnä, ja siellä oli joku, mikä mekan, Stallion, mikä onkaan tämmöinen tumma naisräppäri, nice äh, räppäsi pillustaan siellä. Sehän jos niitä sanoja, sanoi, kuuntelee, niin näin, näin, ne sanat menee, että jotain maipusi, bla bla bla, ja sitten tota, verkkas siinä samalla, eli, eli siinä oli vedetty yleisöä sillä tavalla, että siellä on ilmainen keikka, Porukka pääsee kuuntelemaan sitä artisteja siellä, että sitten vetää tuvan täyteen, koska Harissa ei siihen yksin pysty, ja sitten on nyt vuotoja ollut, en ole varmistanut niitä, niiden paikkansa pitävyyttä, mutta tämmöisiä vuotoja on ollut, että tota, olisi palkattu näyttelyitä 150 dollaria per kerta, että tulee noihin tilaisuuksiin, siitä oli jotain vuotoja, mutta tota, en, ole niitä, en ole varmistanut niitä. Sitten tässä on taas positiivinen, että kauan tekee historiaa, ja seuraa hetki hetkeltä. Eli luodaan sitä positiivista kuvaa koko ajan. Huomaatteko huomatteko kontrastin Trumpiin verrattuna? Ja sitten tässä on taas, taas otettu niin kuin kon kontekstista, oli se kahden tunnin puhe, minkä Trump piti, piti tota Elomuskin kanssa. Siinä on otettu näitä yksittäisiä lauseita. Ei kerta sitä asiasisällöstä, mistä on puhuttu, vaan juuri tämmöisiä näin. Ja tämä on juuri tämä Trumpi, minkä ulkonäköä media on koko ajan haukkunut että hänellä on tota, vammaisen näköinen tupe ja tota, hän, on, hän on sairas ja hän on narsisti ja, ja ulko, ulkonäköä nimenomaan tuohon se, se, se kakuva ja muu. Niin, niin tota, nyt kun Trumpi sitten kehu itseään, hän ei, hän ei, hauku haristaa, vaan kehuu itseään, sanoo, että hän on omasta mielestään paremman näköinen, niin se on sitten paha juttu. Paha juttu, kun Trumpi tekee niin kehu itseään, niin se on jotenkin paha juttu. Joo. Sitten, tämä voi ratkaista Yhdysvaltain presidentin vaalit siinä on Harris. On tietysti heti että tämä voi nyt ratkaista tämä on hieno juttu. on aivan mahtava, aivan mahtava. Mennään kohti niihin juttuihin, mitä mä lupasin tuossa alussa näyttää näiden jälkeen. Eli mitä siellä oikeasti sitten on mennyt Harriksen aikana ja Trumpin aikana, voidaan sitten verrata että siitä näkökulmasta, kumpa on parempi pressa. Ja sitten no tässä oli tämä, että uhkasi kolmannella maailmansodalla, kun piti puheen. Niin ei, ei, uhannut, vaan tässä oli just se, että Mä näytin tuossa aikaisemmin se vissiin jo. Uh, Näin Bill Clinton hehkutti, tämä oli just tämä Bill Clinton, sama Sam Clinton, toikin käytiin. Ja Trump valmis nimittämään Elon Muskin hallintonsa, joo mtv 3 sama joku noinkin, että tota, joo. Trump nyt varmaan saa pressana, sitten jos hänestä tulee pressa, niin saa päättää, ketä tahansa sinne tulee, ja mun Elon on aika hyvä valinta johonkin tiettyyn virkaan. Siitä voi olla monta eri mieltä, mutta siellä on pressalaina oikeudet. sanon, että siellä on paljon huonompia ministerejä ollut kyllä kuin Elon, ja se on aika korptoitunut meninki. Trump tuo sinne muutosta, ja sen takia elitti pelkää sitä, koska Trump ei, ei mene niiden pillien mukaan. Se on se ongelma siinä, että nämä, no Kamala Harris olisi jo semmoinen vaihtoehto, on ihan samaa porukkaa kuin Obama ja Clinton ja muut. Eli tulisi paskomaan sen järjestelmän, niin kuin on jo paskonut. Ja se on, se on aika ironista, että Kamala Harris lupaa nyt ratkaisuja Uh, nostaa, nostaa tota, siellä, siellä on niinku ongelmia, mitkä on itse aiheuttanut siellä. Et se on vähän ironista. Ja miksi, miksi se lupaa, niinku, tehdä näitä presidenttejä, miksi se ei tee nyt, kun hän on varapresidentti ja Biden on perässä. Ja mediahan on hehkuttanut koko ajan sitä, että, että, tota, että Biden, kun toi Harris johtaa 51-52 prosenttia, nyt on todella tiukka. Sehän on just se, miten vaalihuijasta toteutetaan. Eli jos toisella on vaikka 2 prosenttia jännistä, niin koko ajan median kautta luodaan hehkutetaan sitä toista ja sitten vielä tekastaan se polleja, mitkä näyttää, että okei, okay, no nyt on tiukka kisa, että tässä on taas ihan muutama prosentin ero vaan, että ihmiset ei heräskä, että nyt on tiukka kisa ja muuta. Mutta sitten kun mennään todellisuuteen, eli ne pollit, mitä on tehty muutamille tuhansille ihmisille Amerikoissa ja muuta, niin, niin ne on luultavasti ostettu ja maksettu ja ne tulokset, niin siellä on aina se 51-52 mutta sitten kun Elon Musk teki täällä Twitterissä kyselyn, niin Trumpia kannattaa 73 prossaa ja Kamalaa 27 prossaa. Ja tässä on 66,9 miljoonaa ääntä. Tietysti tämä on vähän unscientific, eli tähän on voinut vastata varmaan, varmaan, muistakin maista tai tälleen. Mutta jos Amerikan jakoa ja katsotaan, niin, niin tota, mä en tiedä, oliko mulla tässä sitä slidea, mutta joka tapauksessa niin siellä on apat saman verran demokraatteja, apat saman verran ää, republikaaneja, apat saman verran siinä, siitä väliltä, että ei ole kummassakaan niin on Twitteriin. Eli se jakauma Twitterissä on sitten niin kuin vähän laidasta laitaa, mutta silti Trump on suositumpi tuossa Elon Muskin äänestyksessä. Noita suosittelisin amerikkalaisiin tekemään kaduilla paljon omia polleja, niin näkisi siellä sit sitä realistista todellisuutta siellä. Ja tämä on vähän hauskaa, kun sama media nytten koko ajan on tuolla USA sanonut, että ekonomia on, ekonomia on, todella hyvä nyt siellä, että Biden on hoitanut todella hyvin asiat, ei ole mitään ongelmia, ruohinta on ihan pikkasen, ihan pikkasen on vaan ruohinta noussut, mutta muuten asiat todella, todella täydellisesti. Ja sitten samaan aikaan nyt yhtäkkiä, kun on menty, pari, niin Kamala tulee korjaamaan ekonomiaa. Et ekonomia on huono. Asiat menee huonosti, Kamala, Kamala, tulee auttamaan. Eli kumpi vaihtoehto että tos pitäisi sitten valita. Eli tämä on just tämä, tämä media niin kuin Tämä on aivan, kaame kaamenta tämä niiden ristiriitaisuus ja mitä ne tekee. Ja tässä on tosiaan tämä, noin mitä mä esimerkit näytin, niin Suomen mediasta, MTV3, Iltalehti, Ilta, Ilta Sanomat, miten ne uutisoi Trumpista ja Siinä näkyy, että lähes kaikki jutut on Hariksesta positiivisia ja lähes kaikki jutut on Trumpista negatiivisia. Ja sama on, niin kuin, että luultavasti ne kopioi suoraan niin USA-valtamedialta, eli tässä on kerätty tuota, kolme suurimman USA:n median tota, niin kuin uutisoinnit ää, Kamalasta ja Trumpista, niin siinä näkyy, että kun ne hariso, har, Kamala Harrisista uutisoi, niin 84 on pelkästään positiivista, ja sitten Trumpista on 89 prosenttia, mutta pelkästään negatiivista. Eli se ero on, tästä näkee, miten mielenhallinta toimii. Jos sä teet koko ajan toisesta positiivisia uutisia, mutta toisesta negatiivisia uutisia, otat kahden tunnin puheesta aina sieltä jonkun lauseen, mistä saat negatiivisen spinatsen, teet sen negatiivisen jutun, niin totta kai se on mielipidevaikuttamista. Sen sijaan, jos Kamala Hariksen kahden tunnin puheesta otetaan sitten se positiivinen lause, ja se spinnataan positiiviseksi, niin ei sitä kokonaiskuvaa ei tule ihmiselle silloin. Eli sen tarkoituksella jätetään asioita kertomatta. Eli Trumpin puheiden asiasisältöön ei ole yhtään keskittynyt, minkälaisia ratkaisuja se tarjoaisi muun muassa ekonomiaan ja muuta, niin niistä media ei uskalla kertoa. Äh, tässä nyt näkee sitten sen, miten toi Toivottavasti mulle ei valittava on pahoillani, jos on Plimplom ääniä tullut, kun mä unohdin ottaa noin taustaan, että tuosta koneelta hetkeksi pois, jos on tullut Facebookissa viestiin, niin on kuullut ääni, mutta tässä on hauska tämä, tai tässä näkee, miten, niin kuin, miten tämä Kamala Harris toimii. mä en tiedä, nyt tuleeko toi ääni. Ääni, enkä tiedä, tuliko siinä obama muuten. Näyttää, että ei tulisi. No, mutta tuossa kuitenkin hän sanoi, puhui jotain, mutta tuolla näkyy sitten toi, toi prompteri, missä lukee, lukee sitten ne jutut myös. Eli tuossa se nyt puhuu yleisesti, mutta se tuohon prompteriin rupeaa tulemaan niitä juttuja, mistä lukee suoraan. Silloin oli katse siinä. Trump käyttää noita jonkun verran silloin, kun se jotain tilastoja tai muita näyttää. Sen pitää näyttää informaatiota, se näyttää joltain taululta niitä mutta se vetää ihan itse ne puheet. Sillä ei ole mitään käsikirjoittajia ja muita. Niin Kamala Hariksella on iso tiimi, jotka käsikirjoittaa se jutut, ja sillä toistuu samat lauseet, mitä se käyttää. Muun muassa sillä on semmoisia tiettyjä kueteja, mitä se heittää. Ja tota, se ei ole kauhean niin legit tai aito ihminen sillä tavalla. Ja tämä on just tällä tavalla, että media, joka kertoo, että, kertoo, että nyt Kamala on aivan mahtava, mahtava tota, ehdokas, niin on sama, sama Media, joka sanoi just viikko pari sitten, että Biden on, on aivan, aivan todella pätevä tähän työhön ja sitten Biden joutui jättämään pois, koska se oli aivan niin kuin, ei ollut soveltuva ehdokas selvästikään. Sehän on tässä nyt neljä vuotta paskanut siellä housuja, ja kaatunut rappusissa ja mennyt väärin suuntiin ja puhunut ihan niin kuin omia juttujaan. Jos niitä ei yhtään seurannut, niin tota... on siitä ollut tietoinen, mutta jostain sitten valo-media val, val, ei ole niin sitous, on se on sitä just, että se on sitä uutisointia myös, että mistä ei kerrota ja mihin keskitytään, niin se on se, että kiirtää huomio aina niistä tiettyyn suuntaan. Mutta tässä näkyy, että Kamalan aikana, eli Bidenin hallituksen aikana, kun hän on ollut varapresidenttinä, varapresi pre hän on muuten ollut tota, USA kaikista epäsuosituin varapresidentti yhtäkkiä on niin kuin maailman suosituin presidentti ehdokas, niin ei kuulostaa yhtään ristiriitaa, ei yhtään. Tässä näkyy pensahinta on noussut 51 prosenttia, sähkö 32 prosenttia, lentokoneen käyttö 23 prosenttia, ruokaus 22 prosenttia, keskiarvosti 20 prosenttia tota, uh, on mennyt, hinnat ylöspäin ja sitten samaan aikaan taas nämä palkat on laskenut 3,9 prosenttia, vuokra on noussut 22 prosenttia ja niin edespäin, niin edespäin, niin edespäin. Eli Elikkä... aika moista höykytystä. Eli ei hyvin mene. Hyvin ei mene USAlla. Trump olisi näille tehnyt jotain. Ainakin se, niin kuin, silloin oman aikanaan niin se sai talouden nousuun. Voidaan näyttää niitä lukuja tässä vähän tarkemmin. Tässä on tämä New York Timesin tekemä kalluppi. Tämä, tämä on, ihan muutama vuoden takaa tai jotain. Oliko jopa, tänä vuonna tehty, mutta olisiko viime vuodelta? No kuitenkin niin. Hän on kaikista heikoin ollut kymmenestä viime, viime tota, varapressasta. Ja kun demokratian ehdokkaista. Miten tämä nyt meni? Niin, tässä on ilmeisesti näitä demokraattien ehdokkaita, mitä on ollut, niin, niin tota, niitä on sitten rankattu aikaisemmin, että mitä olisi demokraattien ehdokkaana, niin kamala on niistä ollut heikoin. Nyt en osaa sanoa, kumpi tämä oli. Tämä on mun kirjoittama teksti. Voi olla, että mä oon tässä muistanut väärin, että oli niin kuin varapre... onko nämä varapressoja edes? Joku ketä tietää USA-vallasta paremmin, niin, niin tota, ei taida olla varapressoja nämä. Eli tämä siis on, on tota, noita demokraattien ehdokkaita niistä huono. Mutta tämä on kuitenkin tai New York Timesin tekemä ja, tota, siinä se oli saanut huonommat pisteet. 4,6 kautta kymmenestä niin ku, supi Val valittavaksi 4,6 ja niin kuin, mielenkiintoinen exciting, niin 5,8 valmistettiin. Nämä oli paljon... Ja on riskivalinta, että nämä on niitä, mitkä, millä olisi mahdollisuus ehkä voittaa Trumpia. Ja olisi, olisi, kiinnostavia. Mutta siitä sitten, tota, no tässä näkyy sitten, miten Trumpin aikana uh, inflaatio oli 1,89 prosenttia, eli sitä oli pikkasen Trumpin aikana. Painen aikana se nousi, keskiarvo oli 5,28. Kumulatiivinen 7,8, 11.2 ja pensahinat, hinnat Trumpi sai laskemaan silloin. Ja laski 5,4 prosenttia aikana on noussut, noussut tuolla. keski 2,49, tuossa oli 350. Ja sitten on näitä uh, mortich eli onko tämä autolaina, mikä tämä onkaan, niin se on laskenut Trumpin aikana tuolla noussut ja niin edespäin. Asumiseen on no, hinnat on noussut molemmilla, mutta Trumpilla vähemmän. Nasdaq, eli osakkeet, on Trumpin aikana on, on, ollut todella hyvissä, eli tässä on iso luku parempi. Osakkeiden arvo on noussut todella paljon Trumpin aikana, sitten paineen aikana on noussut vain tuon Ja ostosten, ostosten, hinnat on, silloin oli toi COVID, niin Trumpi hautti siitä, mikä se ei ollut Trumpin vika, se COVID tietenkään. että se oli maailmanlaajuinen juttu ja hän sitä sitten koitti hoitoa omalla tavallaan, ehkä, ei ehkä parhaalla tavalla, mutta tota, kuitenkin itse otti ja suositteli myös sitä muun muassa, mutta tota, mun mielestä se oli ihan ok kyllä se, mutta tota, joo. Ja sitten niin, niin totta kai silloin hinnat nousi, mutta vaan 6,5 prosenttia, sen jälkeen kuitenkin on noussut 2 prosenttia paiden aikana, niin ja sähköhinta on noussut tälleen ja palkat kyllä silloin Trumpin aikana nousi 6,8 prosenttia, mutta Bidenin aikana se on laskenut. Tämä on tältä tämän kuun 12 päivältä tota, tämä tilasto. juuli e -ku? viime kuun 12 päivältä. No kuitenkin. No kumpi. Joo, mun muistaakseni, että, että on seitsemäs kuukausi. No joo, joka tapauksessa. Tällaista, eli tuossa nähtiin vähän, mikä se reaalitilanne siellä on, mutta tämähän on tota sen, ja niin kuin tota, oh, sorry. Siellähän median tarkoitus on ollut valtamedia USAssa, niin kuin näkee Suomessakin, on korruptoitunutta. Niitä tarkoitus on vaikuttaa. hallita ihmisten mielipiteitä, että sinne saataisiin tiettyjä ehdokkaita. Eli mediaa hallitsee nämä samat jutut, ja sehän nähdään osakkeiden omistajista Suomessakin, BlackRockit ja Vanguardi omistaa näitä, ja MTV hän teki sopimuksen CNN kanssa, muun muassa yhteistyösopimuksen. Eli CIO vaikuttaa Suomessa aivan selkeästi, ja sen kautta sitten saatiin Suomi muun mm. muassa NATOon, ja sillä vaikuttaa ihmisten mieliin aivopesua. mockingbird projekti on aivan todellinen. oli jo, oliko se 50-60-70-luvulla Mockingbird, eli CIA pyrki vaikuttamaan mediaan, sitten se muka suljettiin. Ne aina kertoi myös tätä sillä tavalla, että ei aina silloin kertonut sitä, eli silloin ihmiset ei tiennyt. Jälkeenpäin aina kerrotaan sitten joku 50 vuotta jäljessäpäin, että mitä on tehty. Ja sitten ihmiset katsoo aina sen historian ja ymmärtää, että se jatkuu vieläkin. Eli se on valitettavasti näin. Sen takia kannattaa seurata vapaata mediaa. Telegramissa on hyviä ryhmiä, missä voi katsoa, katsoa itse noita puheita, mitä Trumpi pitää ja Kamala pitää. Muodostaa itse oma mieli pitää. Kamalallakin hyvät pileet, siellä on ollut persettä perkattu tota, jos se kiinnostaa, niin on ihan jes musiikkia. En itse tuommoista kyllä kuuntele mielelläni. Mielelläni en kuuntele. Ehkä kännissä Saata, saattaa mennä, mutta Tällaista, tää oli tämmönen, räntti multa. Oho, 30 minsa en olisi uskonut, että tästä tulee näin pitkä video. No, näin. Mennään tällä. Mä koitan pysyä politiikasta erossa mahdollisimman paljon. Nyt piti tämmönen tehdä. Ehkä myös sen kautta, että mitä media, media on ja muuta. Ja tota, jos kamala, jos kamala pääsee sinne nyt pressaksi huijatuilla äänillä, mitä nyt tässä koitetaan taas tehdä, niin tota, se kyllä tulee aiheuttamaan sisällissodan USA. Näin mä näkisin vahvasti tämän tilanteen. Nyt, nyt siellä on menty rajan yli aika pahasti. Jos Trumpista tulee, niin se todennäköisyys on pienempi, mutta voi myös aiheuttaa sen. Eli aika moisia juttuja siellä käydään nyt läpi, mutta Trump on se, mikä on tuomassa sille muutosta, ja kamala on se feikkimuutos. muutos. Se ei ole se aito muutos, se tulee ehkä jonkin verran muuttaa jotain, mutta, mutta se tulee jatkaa tota, eli ruohinat ja muut tulee sitten nousemaan ja aset tulee menemään huonompaan suuntaan, jos kamala valittaisi. Ja se sitten. Ja saattaa sitten nämä maailmatilanteet muutenkin sitten hötkyllä. Eli se on aika geopoliittisestikin tärkeä toi USA on vaalit kyllä. Joo, ja Trump tulee kyllä rauhoittaa noita tilanteita sitten. Niin kuin oman aikanakin hän hyvin kävi keskustella sitten eri, eri maiden johtajan kanssa. uskallisi käydä tota, Putinin kanssa keskusteluja, Zelenskin kanssa keskustella, Xi kanssa. Kävi kaikki henkilökohtaisesti tapamassa Britannian kuningatar tai muuta. Paiden ei oikein semmoinen perässä ole ollut. Se ei ole oikein. Se on istunut siellä omassa lähinnä ja höpätely medialle omiaan. Mutta jo, on jos tämmöiset videot kiinnostaa, niin rahallisesti voi tukea. Tiedot löytyy videolta Siellä on Suomen Galaktiseliton tili, minne voi lähettää. Sinne voi sitten, sitten kirjoittaa sinne lähetysviestiä Vespalle. Niin rahat menee oikeaan osoitteeseen. Kiitos teille. Tähän tulee vielä verran. Vielä.